siis varmaan viimeinen asia on se paperista lukeminen. Se on aina enemmän tai vähemmän pahasta, että et staplaavakin puhe on musta niinku paikallaan. Jos puhuja staplaa, niin silloin mun sympatiat herää ja mä ajattelen, että voi kun se saisi sanottua. Että ei siinä tarvitse olla kauhean itsevarma. Ei kaikki luonnostaan ole niinku verbaalejakin, ne on helppo ilmaista itseään, mutta jos sä luet paperista näin, niin kyllä se vaan on niin, että hän katsoo alaspäin, niin mäkin voin katsoa alaspäin, mä otan tablettini tai päivän lehden ja katon sitä salaa, koska hän ei näe mua. Kyllä sen kontaktin pitää jostain syntyä, se tulee siitä, että se puhuja jotenkin kohtaa sen yleisönsä katseen kautta, ja sitten se puhuja voi olla hyvin, no puhuja on erilaisia ja se voi olla hyvinkin sujuva ja sulava, mutta se voi olla myöskin hyvin empivä ja epävarma. Ja tehdä silti ison vaikutuksen vain sen kautta, että se panee itsensä peliin just sillä, että se ei piiloudu siihen paperiin. Ja vaikka välillä katsoisi paperista, anteeksi, mun pitää katsoa paperista ja sitten katsoa vähän ja sitten jatkaa näin. Se ei haittaa mitään. Ei kaikki ole tosiaankaan niin kuin sillä lailla. Eikä me haluttaisikaan vaan, että mun puhuja olisi kaikki samoja persoonia, samanlaisia persoonia. Mutta joku sellainen aitous ja välittömyys tulee siitä, että sen paperin uskaltaa jättää sivuun. Joskus puhujat tekee sellaisen tempun, että sanoo, että no, mulla oli nämä paperit tässä, mutta mä jätän ne nyt syrjään ja puhun sydämestäni. Niin vaikka se olisi ihan kaikki kirjoitettu siihen ja sekin repliikki olisi kirjoitettu, niin se yleensä on tehnyt sellaisen, oh, no nyt mä kuuntelen, nyt koska hän on auki, niin mä olen auki.